Tämänään tässä on Honor 9 Huaweilta, ja tämmöisen mä sain testiin tosiaan Huaweilta. Mä en ole tekemässä tästä näin varsinaista arvostelua, koska mulla on vähän muita projekteja kesken, mutta mä ajattelin tehdä tästä tämmöisen unboxaus kautta ensivaikutelmat videon. Eli ensin aluksi avataan tää paketti ja katsotaan mitä sitä sisältä löytyy. Sitten mä skippaan pari päivää, ja sitten kun mä oon skipannut ne pari päivää, niin mä kerron oikeastaan ensivaikutelmat. Eli mä käytän tätä puhelinta, testaan sitä muutaman päivän ajan ja kerron semmoisen lyhyen ensivaikutelmat jutun. Eli mä en tee varsinaisesti semmoista kokonaisvaltaista arvostelua, niin kuin esimerkiksi Samsung S8 tai OnePlusista sun muista mieteen aikaisemmin. Joten aloitetaan paketin avaaminen. Tämän on tosi yksinkertainen, vedetään ylöspäin. Ja tämän nähtävästi on itse puhelin. Ja se on aika hienon näköinen, pakko myöntää. Joten jos tässä nyt otetaan... Mites minä saisin nämä varovasti nämä muovit otettua pois. Okei, eli muovit lähtee vaan ihan näin. Mä ajattelin, että se oli monimutkaisempikin. Alright, tää on hienon näköinen. Pakko myöntää tätä Hetkinen, tässä on niinku joku... Tätä tällä lasia tässä näin päälle, jos mä nyt rupean katsomaan vähän lähempää tarkemmin itekin. Tässä on jonkinlainen lasi päällä ja sitten sillä on metallitommonen väri taustalla. Minun on pakko myöntää, että Huawei P10 oli ihan hieno puhelin, mutta tämä on oikeasti hienon näköinen, jos nyt ihan rehellisiä ollaan. Tässä ei ole minkälaista kamerapumppia, tässä on kanssa dual-kamera, tässä on Huawein parhaimpia prossuja, taitaa olla myöskin sisällä. Ja kokonaisuutena, mitä me on lueskellut, niin tämä on ihan hyvä puhelin. Ja niin, avataan muutkin paketit loppuun ja katsellaan sitten vähän lisää. Eli tämäkin lähtee vaan slaidaamalla täältä. Avataan paketin, tämä näin. Tämä näin SIM-korttipaikan aukasia. Täällä on taas ohjekirja. Tää on tämmönen Ei, hetkinen. Täällä on suojakuori. Samalla tavalla kuin Huawei P10, tässäkin on näköjään suojakuori mukana. Eli jos haluaa, ettei puhelimen takakansi heti mene rikki, niin se löytyy. Ja siitä löytyy itse asiassa peruslaturi ja laturin johto. Sitä me mietitään, eikö tässä ei nähtävästi tule kuulokkeita mukana. Rehellisesti sanottuna kuulokkeilla ei ole mitään merkitystä puhelimen mukana, koska kukaan ei oikeastaan, suuri osa ihmistä ei tule käyttämään niitä. Miksi mullakin on erilliset nappikuulokkeet, jotka maksoi kaupassa 15 €, ja ne päihittää kaikki nappikuulokkeet, mitkä minun puhelimiten mukana tähän mennessä päässyt testaamaan. Joten ne on aika turhat, joten siinä mielessä on hyvä paikka se säästää niinku rahaa vähän puhelimen hinnassa. Tai valmistuskustannuksissa ylipäänsä, jolloin voi enemmän joko saada profiittia tai puhelimen hinta on alhaisempi. En tiedä kumpi se on tässä tapauksessa. Sitten, jos puhutaan itse puhelimesta, jos sitä rupeaa kokeilemaan käteen, tää antaa todella vahvan iPhone-fiiliksen, jos minulta kysytään nyt ihan rehellisesti sanottuna. Eli tää on niin kuin yksi näppäin alhaalla, ja tää on koon puolesta todella aika samaa luokkaa iPhoneen. Minä nyt en ole 100% varma tästä, mutta iPhoneen näiden plussa-versioiden kanssa. Mutta tää on hieno puhelin. Se on niinku, siis mä oon yllättynyt, miten hieno puhelin tää niinku silleen. Jotenkin tää takakannen väri on oikein loistava. Tää antaa semmosen niinku premium puhelimen fiiliksen, se on pakko myöntää. Pitäisikö me kokeilla vielä sitä kantta pistää siihen kiinni? Alright, eli se on tämmönen ihan läpinäkyvä kansi. Eli sama tosissaan oli P10. Siinä se kansi muutti väriä. Eli puhelin oli itse musta takakansi, mutta sitten se muutti harmaaksi tämän näin. Mutta tää on... Okei, tästä on todella paljon paremman gripin nyt. Siis niin tää tosi hyvin nyt pysyy kädessä. Ja tietysti kameroiden päällä ei ole. Ja okei, tää on hyvä. Siis olen positiivisesti yllättynyt, voisi sanoa. Okei, me ootin, että hyvä puhelin tulee, mutta en ihan näin niin hyvää niin kuin näin ulkoisesti designin puolesta. Toki käyttäessä varmasti me saatan muuttaa mieleni jotenkin. Ja miksi minä en edelleenkään tykkää siitä, että sormenjälkilukija on tässä alhaalla, kun se voisi olla vaikka puhelimen takana. Mutta silti. Kokeillaan. Eli parin päivän päästä, tai käytännössä, eli ihan kohta, jatketaan tätä videota. Morjens. No niin, nyt on kulunut jo viikko siitä, kun mä unboxasin tämän puhelimen, joten ehkä nyt on jo ihan hyvä aika kertoa vähän, niin kuin, että mitä hyvää ja huonoa tässä puhelimessa on. Tämän viikon aikana aika hyvin kuitenkin niin kuin löytyy ne viat ja ongelmat ja sekä sitten semmoiset niin kuin plussat, joten aloitetaan vaikka ensimmäisenä tämän puhelimen osista, eli osathan näkyy tässä nyt ruudulla. Osissa nyt tietysti mainitsemisarvoisia on lähinnä tuplakamera ja sitten prosessori. Eli tässä puhelimessa on siis tosissaan 20-megapiksellinen mustavalkoinen kamera ja sitten 12-megapiksellinen värikamera. Erikoisuushan tässä kamerassa on se, että siinä on kaksinkertainen optinen zoomi, joka siis käytännössä tarkoittaa sitä, että kun sä kuvaat, niin sä pystyt zoomaamaan kaksinkertaiseksi ilman, että se kuvan laatu heikkenee.
Ja tää on aika merkittävä hyöty kuitenkin, ja mä muutaman kertaa mitä mä ottelin kuvia, niin se oikeasti auttoi, tai niinku pystyy sille paremmin laittamaan sen kuvan kohdalle niin sanotusti. Ja kuvat tulee sillä tavalla tietysti hienomman näköisiksi. Sitten tietysti prosessori on Huawein Kirin 960, joka on heidän niin tehokkain prosessori tällä hetkellä, ja sekin on oikeasti niin markkinoiden parhaiten joukossa. Joten tehon puolesta tässä puhelimessa ei kyllä minkäänlaisia ongelmia ole. Jos nyt puhutaan samalla tavalla kuin arvosteluvideossa näistä eri jutuista, niin designista ensimmäisenä, tämä puhelin sopii todella hyvin käteen. Se on just semmoinen sopivan kokoinen, ei ole liian iso, ei ole liian pieni. Pystyy niin kuin yhdelläkin kädellä käyttämään vielä aika mukavasti, ei tule mitään sen suurempia ongelmia sen suhteen. Me edelleen valitaan siitä, että sormenjälkilukija saisi olla takana, mutta on hyvä, että tässä eessä on kuitenkin nyt laitettu kapasitiiviset näppäimet, jos verrataan vaikka Huawei P10. Ja nyt sillä niin kuin ne näppäimen ansiosta niin sitä niin kuin näytön alareunasta on jotain hyötyä muutakin kuin pelkästään se sormenjälkilukija, joten siinä mielessä siitäkin pieni plussa kuitenkin. Sitten mitä tulee itse näyttöön, näyttö on hyvä, värit on semmoisia värikkäitä ja kontrasti on hyvä. Niin kun, täällä on ilo katsoa kaikkea mediaa sun muuta ja selailla internettiä sun muuta. Joten siitä ei oikeastaan mitään valittamassa. Toki tää ei ole ihan niin hyvä näköinen kuin esimerkiksi Samsungin Galaxy S8, mutta kun ottaa huomioon, että hinta on vähän vähemmän, niin tää on oikeasti hintansa nähen ihan ok ja hyvä näyttö. Kirkkaassa auringonpaisteessa tietysti olisi pikkasen voinut olla tässä näytössä niin kuin enemmän kirkkautta, joten siinä olisi pieni semmoinen parantamisen mahdollisuus. Toki se riitti, me saan selvää kaikesta siitä, mitä siinä näytöllä luki, mutta se oli pikkasen joutu sille vähän kääntelemään sitä näyttöä, että niin kuin heijastukset sun muuttuu liikaa häiritsemään siinä ruudulla. Sitten akun kesto, ja se on oikeasti loistava. On oikeasti pakko antaa Huaweille niin kuin isot plussat akun kestosta, koska niin kuin täyden päivän käytön jälkeen mulla oli akku jäljellä ehkä noin 30%, ja tää siis aika kohtuullisen raskalla käytöllä. Toki sitten kun menee esimerkiksi ulkoilmaan ja joutuu pistämään puhelimen kirkkauden täysille, niin se kuluttaa vähän enemmän akkua, silloin ehkä joku 15% jäljellä, mutta silti tää on aika hyvä tulos mun mielestä. Ja tosissaan tää minun raskas käyttö sisältää esimerkiksi videoiden katsomista, netin selaamista, ja silloin sen kyllä niin kuin huomasi, että niin kuin akun kesto on hyvä ja se riittää, teet melkein mitä tahansa sillä puhelimella. Ja sitten vielä mikä on hyvä juttu tässä on se, että tässä on pikalataus. Eli se tarkoittaa sitä, että tämä puhelimen laturi lataa puhelimen akun 40% puolessa tunnissa. Ja siis tosissaan 40% riittää aika pitkälle ja se on puolessa tunnissa, niin se on oikeasti kanssa siitäkin isot plussat. Sitten kamera. Kamera ottaa hyviä kuvia yksinkertaisesti. Eli mä tykkään erityisesti Huawein tarjoamista erilaisista kameravaihtoehdoista. Esimerkiksi löytyy just tavallinen kamera, joka on siis automaatti, Pro-versio, eli missä on just kaikki manuaaliset asetukset, eli pystyy ottamaan just semmoisia kuvia kuin haluaa. Videopuolella ihan samat kaksi vaihtoehtoa. Tosi videopuolella tämä Pro-juttu ei ehkä ihan niin kuin, se et pysty säätämään tiettyjä asioita siellä. Oliko se nyt iso asetus, kun oli semmoinen, mitä ei pysty säätämään, vai aukon kokoa, minä nyt muistan ihan tarkkaan. Kaikkea ei ihan pysty säätämään. Mutta silti tämmöiset lisäjutut on hyviä. Mä en nyt kaikista rupea puhumaan tässä, mutta niitä on todella monta. Ja minä otan vaikka videopätkän täällä näkyviin, missä näkyy ne erilaiset vaihtoehdot. Videoiden laatu itsessään on ihan ok, voisi sanoa. Älypuhelimen kameraksi se laatu on ihan hyvä, mutta se voisi oikeasti olla parempikin. Eli pikkasen ehkä niin kuin, no en tiedä, ei se välttämättä johdu ihan niin kuin bitratein alhaisuudesta, eli siitä, että niin kuin videon tiedostot tai video itsessään on kompressoitu pienempään tilaan, mutta se tuntuu vaan jotenkin semmoiselta, ei ehkä ihan niin hyvältä kuin se voisi olla, se laatu. Mutta joo, tässä oli tosissaan tämmönen lyhyt, pieni ensivaikutelma video ensimmäisen viikon ajalta. Mä en varsinaista arvostelua tästä puhelimesta tosiaan siis tee. Joten pistäkää kommentteihin, mitä mieltä tulette tästä videosta. Kannattaako minun tehdä jatkossa enemmänkin tämmöisiä vähän lyhyemmän kaltaisia videoita, tai kyllä pituus alkaa olla samaa luokkaa arvostelun kanssa. Mutta kannattaako minun tehdä mieluummin tämmöisiä vai mieluummin arvosteluja? Ja tosiaan tykätkää, kommentoikaa ja harkikkaa jopa tilaamista, jos tämän kanavan sisältö miellyttää silmää. Nähdään seuraavassa videossa. Morjens!